Tältä ovelta ei ole pitkä matka työvoimatoimistoon. Esimerkiksi teatterikorkeakoulusta valmistuu vuosittain 14 näyttelijää ja kilpailu markkinoiden tarjoamista työpaikoista on kova. Meiltähän on tässä talossa leikattu 8%, eli se tarkoittaa sitä, että me joudutaan puhaltamaan enemmän yhteen hiileen ja vierailijoita ei käytetä. No, mulla on täällä vakimesta, mutta mä saan tehdä töitä vielä varmaan ahkerammin. Et freelancerilla se on huonompi tämä tilanne. Teatterialan heikkoon työllistymistilanteeseen on kuitenkin ratkaisuja. Näyttelijä Roope Salminen on yksi esimerkki markkinoiden kasvavasta trendistä, pienyrittäjyydestä. Yrittäjyydessäkin on kuitenkin omat ongelmansa. On totta kai hirveän stressaavaa olla tulosvastuussa koko ajan, mutta se on myös stressaavaa juosta koekuvissa ja koittaa kelvata jollekin muulle ihmiselle. Että periaatteessa jos on yrittäjä ja se on tarpeeksi hyvä idea ja sä osaat markkinoida sen tarpeeksi hyvin ja se vetoo yleisöön, niin se riittää. Salmisen mukaan erilaisille konsepteille löytyy kysyntää teatterialalla. Aineksia menestysreseptiin kannattaa hakea muun muassa omista kiinnostuksen kohteista. Mä kannustaisin luomaan semmoisen konseptin, mikä kiinnostaa itteensä. Mikä on inspiroivaa, niin se luultavasti kiinnostaa myös muita ihmisiä. Jos se on tarpeeksi hyvä idea, niin kyllä se viidakkorumpu lähtee jossain vaiheessa rullaamaan.